No päivällähän me oltiin ihan normaalisti töissä tosiaan sitten. Tämä iltapäivä on nyt sitten tämmöistä mielenilmaisua. No sehän tuossa varmaan oli tuota luottamusmiehen irtisanominen on semmoinen asia, mikä tässä on niin kuin pääteemana. Mutta kyllä se varmaan linja on kiristymässä. Tietysti tässä on varmaan nyt tehty virhearvio siinä, että on kuviteltu, että se menee jälleen rilutojuttuna, mutta kyllähän tämä kalliiksi tulee. Te olette tulleet Turusta saakka tänne Metalli 49 jäsenet antamaan tukea tälle mielenilmaukselle. Miksi olette täällä? No ne tullaan antamaan tukea näille irtisanotulle luottamusmiehelle ja sit vaaditaan, että SAK:kin ottaisi asiaa vähän tiukemman otteen ja käytiinkin äsken tuota Metalli Riku Aallon kautta vähän antamaan sitten tuota näiden neuvoja ja minkä takia yleensä ollaan liikkeellä ja olisi toivottavaa, enemmän kuin toivottavaa, että SAK puuttuisi tähän tilanteeseen vähän vahvemman kädellä. Ja jos luottamusmiesasemaa pitää parantaa niin, ettei työnantaja pysty suoraan yksinkertaisesti irtisanomaan tällä systeemillä, että maksetaan kaveri ulos. Ketä neuvottelee? Mistä saadaan ne luottamusmiehet? Luottamusmiesorganisaatio on ainoa, mikä neuvottelee tällä hetkellä. Silloin ei pysty neuvottelemaan, jos kerran ollaan hiukankin eri mieltä, niin sitten ei kaverilla monokuva persuksiin. Niin. Ei siellä ole voimassa oleva sopimus ja sitä työnantajien järkeästi rikkoo nyt, että pitää saada muutos. Upeita hakeita, kun oma heitetään toisin. Ja mä toivon, että nyt kun te joudutte vaihtamaan Tervatilalle uuden luottamusmiehen, niin porukka pysyy niin kovana sillä puolella, että työnantaja huomaa, että heitosta heille mitään taloudesta. Porukkan ryhti vaan kasvaa ja porukka tiivistyy ja sitä kautta huomaa, että ihan turhaa ulosheittoa, mutta saivat vähän näyttää, kenellä valtaa on. Valitettavasti näin vielä tänä päivänä. Jatkakaa tappaa. Joo, kyllä me olemme ottaneet esille tämän mielenilmaston. Tällä todella tuetaan niin henkilöstöä kuin näitä luottamushenkilöitäkin ja se on tärkeää, koska samahan se sitten olisi tänä päivänä, jos tätä ei tehtäisi, niin se on aivan sama, että onko meillä vaikka pääluottamusmiehenä on yhtiön johtaja, että näinkin voi ajatella. Kyllä meillä pitää olla mahdollisuus kannanottoihin, meillä pitää olla mahdollisuus mielipiteeseen, meillä pitää olla mahdollisuus ihmisen edunvalvontaan. Kyllä halutaan tukea tämmöisessä asiassa, että kyllä nyt luottamusmiesten irtisanomiset ja vielä laittomat, niin ne ei sovi kyllä tämän päivän juttuun. Ja ollaan sitä mieltä, että kyllä työnantaja on koventanut niin paljon näitä otteita, että meillä on oikeus minun mielestäni edelleenkin koventaa myös meidän puolella tätä otetta. Aivan. Toivomme, että koko järjestäytynyt työväki kaikkialla reagoi tämmöisiin tapauksiin, yhtenä miehenä ja naisena. Joo, koska kyllä tämä on niin iso hyökkäys työnantajalta luottamusmiesjärjestelmää kohtaan, että ei tällaista voi hyväksyä. Suomessa on kolmikanta sopimusjärjestelmä ja mitä tästä tulisi, jos se vesitetään. Täytyy jokaisen miettiä, että miten tästä eteenpäin toimitaan, että tämä on niin kuin käsittämätöntä toimintaa työnantajalta, että erikoinen mielenilmaus meitä kohtaan. Ja se on ihan selvää, että paikallista sopimista ei varmasti tule tästä eteenpäin. Heti ei työajostakaan ruveta neuvottelemaan, että saako tehdä 10 tuntia vai ei. Sopimukset kyllä loppuvat, jos tämä tämmöisellä mallilla on. Ei tietenkään voida tulla koskaan hyväksymään tollaista meininkiä, mitä täällä on tehty. ABB:n pääluottamusmiehen potkut aiheuttivat myös telakalla helvetimoisen puheet ja sen jälkeen päätettiin toimikunnassa, että mennään vallankumoushalleen ja pidetään yleinen kokous telakkatyömiehille ja telakkalaisille laivanrakentajille. Tänään meillä oli yleinen kokous vallankumoushallissa, jossa puhuttiin pitkään ja päätettiin sitten marssia ulos telakalta. Näin myös palaamme töihin maanantajaa. Tulevaisuudesta ei sovittu mitään, mutta katsotaan sitten ensi viikolla, mitä tähän tehdään. Niin kuin
Tuo nyt oli kaiken huippu tuo, että luottamusmiehiä yksittäisiä ruvettaisiin sanktioimaan, jos ne järjestää, ikään kuin järjestävät jotain mielenilmauksia tai ulosmarsseja, lakkoja ja tämmöisiä, niin se on aivan käsittämätöntä. Miten se, eihän sitä kukaan pysty hanskaamaan semmoista? Niin kuitenkin tällaiset mielenilmaukset on ainut konsti, mitkä on niin kuin enää työntekijöillä työnantaja vastaan. Ja jos sekin asia vietäisi pois, ja kuitenkin kaikki mielenilmaukset ja ulosmarssit yleensä on nimenomaan sen takia, että työnantaja ei ole noudattanut paikallista sopimista tai työehtosopimusta. Niin jos ainut ase viedään pois, niin meiltä viedään kaikki hampaat. Ja sitten täytyy muistaa, että kuitenkin työtuomioistuimen päätökset, niin aina sanktiot tulee työntekijäpuolelle, huolimatta siitä, että kyse olisi siitä, että työnantaja ei noudattanut paikallista sopimista. Toivoisin, että oikeusjärjestelmä myöskin pitäisi työntekijöitä tasavertaisena kumppaninaan, ja niin ikään kuin tuomiot tulisi oikeudenmukaisesti. Pelkona tässä kuitenkin meillä on telakkalaisilla, niin kuin varmaan monella muullakin työmiehellä, näin kovan miehen kuin pääluottamusmiehen työsuhde purettiin, tämä leviää muuallekin ja alemmillekin ordalle, niin sanotusti rivimiehillekin, rivijäsenille. Tämä marautaa hurjasti sitä kynnystä, että voitaisiin työsuhteita purkaa ihan tavallisella rivijäsenillä, tekaistuilla syillä ja katsoa sitten vaikka työtuomioistumissa, oliko se laiton vai ei. Tämä on se pelkotila siinä. Ja kuin myös se, että uskaltaako kukaan enää lähtevää luottamusmiestehtäviin tai yleensä AY-tehtäviin. Tässä oikein pelotellaan. Tämä tapaus ei ollut ainoa. On lähiaikoina tapahtunut myös varapään luottamusmiesten työsuhteiden purkuja, irtisanomisia ja niin poispäin. Tämä näyttää olevan Etelärannan tahto ja käskyt näyttäisivät tulevan sieltä käsin. He puhuvat kovasti nimenomaan paikallista sopimista. Jos tämä on heidän käsityksensä paikallisesta sopimuksesta tai sopimisesta yleensä, että annetaan vain lopputilejä ja palkkoja alennetaan, me emme voi olla samassa rintamassa Etelärannan kanssa. Joo, siis sen takia, minkä takia me nyt ollaan täällä postipojat, niin on lähinnä sen takia, että me tiedetään, että meistä tuntuu ainakin, että tämä ei ole mikään yksittäistapaus. Ei tämän luokan firma kuin ABB lähde niin hölmöyttää irtisanomaan pääluottamusmiestä ilman perusteita. Eli kysymyshän on jostain koepallosta tai jostain tämän tyyppisestä asiasta. Ja tämä pitäisi pystyä pysäyttämään heti, että tämä todellakin jäisi yksittäistapauksessa. Jo sellaiset asiat, että muutenkin, kun meillä on erittäin pieni palkka ja palkankorotukset ovat olleet lähes minimissään pidemmän aikaa, reaaliansiot eivät ole noussut ja niin poispäin. Pääkaupunkiseudulla muutenkin on kallista elää ja asua ja tulla toimeen. Ja sitten tällaisista palkoista pitäisi vielä laskea esimerkiksi 3-4 euroa. Täysin käsittämätön. Firma, joka tuottaa helvetisti voittoa, haluaa riistää työläisiä näin, haluaa saada isomman voiton, ei sitten mistään muusta olekaan kysymys. Tässä haluamme, että työrauhavelvoitteisiin ei ainakaan puututtaisi siltä osin, että sitä muutettaisiin jotenkin siihen suuntaan, että luottamushenkilöt joutuisivat taloudellisiin korvauksiin lakon sattuessa. Näinhän on aikaisemminkin yritetty. Muistan 80-luvulla telakan silloinen pääluottamusmies Erkki Ranta oli työtuomioistumissa ja silloin puhuttiin lujasti siitä, tai lähinnä Eteläranta puhui sitä ja vaati sitä, että luottamusmiehet olisivat lakon sattuessa taloudellisesti korvausvelvollisia. Myös 90-luvulla oli samanlaisia tapauksia, täsmälleen samanlaisia tapauksia. Mutta nyt näyttäisi olevan kuitenkin niin, että kun tämä kapitalistin tekemä lama syvenee ja syvenee, niin tässä haetaan myös syyllisiä työläisistä, joka on ihan väärä lähtökohta.
ei näitä työpaikkoja lisätä sillä, että lasketaan palkkoja. Se on harha käsitys. Eikä työrauha tule suinkaan säilymään sillä, että lasketaan palkkoja tai annetaan laittomia työsuhteiden purkuja. Tämä porukka seisoo täällä nyt ennen kaikkea heikon luottamusmies. Luottamusmiehen työsuhteet purkan takia. Kyllä. Me halutaan tuoda se liitolle ja EK:lle ja teknologian selväksi, että tähän ei voi kajota, tätä täytyy parantaa. Että meillä on oikeudet ja ihmisillä on oikeudet, että me emme voi kyllä periaatteessa, kaikki on sen moneen kertaan sanoneet, että ei me voi palata 30-luvulle. Aivan. Metalli 49 nimenomaan vastustaa tätä. Kiitos kaikille, jotka olette tulleet tähän mielenilmaan, tämä on tärkeä asia.